sama juttu. Kato. Joo, se meni päin. Pitääkö siinä painaa sitä nappulaa vai sitä muuvi? Kun siinä on se videotila, niin... Koska se tulee? Tuolta. Tuolta vasta. Vasta. Joo, se meni päin. Pitääkö siinä painaa sitä nappulaa vai sitä muuvi? Kun siinä on se videotila, niin... Saa käyttää tätä ottaa kuvia, niin Ainakin mä ja Annu. Otan. Tää on eka.